vanhanpoliisikoiran elämä, se on ehkä niin kuin, se on niin ainutlaatuista ja se on oikeasti täyteliäisyyttä, että se koira saa tehdä just niitä asioita, mitä hän haluaa tällä tehdä. Hyvä poliisikoira on rohkea, se on sosiaalinen, tarvittaessa voi olla myös vähän suojeleva, mitä me halutaan taas tehdä työkeikoilla. Ja sen totta kai ruumis ja roppa on terveet, että ne on kunnossa, että he pärjää sen uran siellä. Et poliisikoira on tosi monipuolinen, ne on niin kun, heidän täytyy hanskaa vähän niin kuin kaikkea. On se niin kun hallinnasta sinne suojeluun ja enää käyttöön ja kaikkeen. Koira on samoin kuin ihminen, joku ei välttämättä ole ihan niin vahvoja. Pääsääntöisesti sitten kyllä niitä niin luotsataan ja niitä yritetään viedä eteenpäin, ne on tasaisesti niin hyviä kaikessa. Tai muuten ei ole poliisikoira uraa. Ei ole reilua lähteä viemään sellaista koiraa, että hän on ehkä vähän arka tai jotain muuta. Että joku puutos tavallaan siellä on, niin useasti heille ruvetaan etsimään harrastavia perheitä sitten. Minusta niin Suomessa on hienoja kasvattajia, jotka tekee arvokasta työtä. Ja he yleensä rupeavat valikoimaan sieltä, mikä voi soveltua poliisikäyttöön. Sitten koiramäki tekee, ne seuraa ja tarkkailee ja katselee. Ja kun poliisikoira tulee meille, niin hänen vanhempaansa jotain, on hyviä poliisikoiria. Useasti isä on hyvä poliisikoira ollut siellä tai on hyvä kisakoira. Et se matka on tällainen pitkä, niin että se nimenomaan siellä kaikki ominut olisi kohdillaan siinä koirassa. Niin se valikoituu monen asian summana sieltä. Koiria eläkkeelle 10-vuotiaana. Yleensä sen jälkeen rupeaa nauttimaan eläkepäivästään ohjaan perheessä. Useasti on koirat ovat tehneet makein uran, niin he on kyllä ansainnut sen täysin. Joo, kyllähän koirat kovilla on. Ne reissaa tosi paljon autossa ja jos kun meillä on pakko ajaa autolla vähän reippaammin, niin päästään kohteeseen nopeasti. Ja kaikki on kuluttavia koirille. Ja niissä koirissa täytyy oikeasti pitää huolta ja huolehtia niitä fysiikasta, ne on hyvässä kunnossa. Ja itsekin käytän omalla koiralla hierontoja. Että ihan sama, että itsekin on vielä jumissa, niin kyllä koirakin saattaa mennä jumiin noista. Että. Mutta kyllä se 10-vuotiaana alkaa koirille niin vanha. Heillä tulee kulmia. Tämä on rankka laji. Mutta että, jos koiramaan mietitään asiaa, niin onhan poliisikoiran elämä. Se on ehkä niin kuin, se on niin ainutlaatuista. Ja siellä koira saa tehdä just niitä asioita, mitä hän haluaa tällä tehdä. Ja sitten hän niin nautintoa koiralle. Että se on niin siistiä silleen, että ne nauttii tavallaan se työstä, mitä he tekevät.